Hei hei hyvää päivää. Hei hei hyvää päivää. Vuoden ajat ja sää. Koulu. Luonto ja eläimet. Minun päiväni. Harrastukset. Tunteet. Anteeksi, missä on veski? Saara läks vist veskit otsima. Päris veider asi, mida loomaaias külastada. Oh sind, veski on suomen kieles veitsi. Olen tosi väsynyt, mutta vähän haikea olo myös. Oled haige või? Eero, haikea ei tarkoita haikea. Se on sellainen surullinen tunne, kun kaipaa jotain. Oli